Mikä se marssijärjestys on politiikassa suhteessa kansalaisten mielipiteisiin? Onko se niin, että he ottaa ensin selville minun mielipiteeni ja sitten myyvät minulle minun oman mielipiteeni, jotta saat valtaa? Kyllä ne ottaa selville aika laajastikin. Muutama eduskuntavaali sitten kävi sillä tavalla, että kokoomuksella oli jo valmiit pasmat siitä, että veroja pitää alentaa ja tuntuvasti. Mutta sitten kun mediat teettivät laajat mielipidetutkimukset, joissa kysyttiin, että mikä on todella tärkeää näissä vaaleissa, niin verojen alentaminen jäi kauas häntä päähän ja pitkä lista hyvinvointivaltiokysymyksiä, jotka edellyttivät lisää verotusta, nousivat etusijalle. Siinä vaalikampanjassa ei kokoomuskaan voinut kauhean vahvasti hehkuttaa veronvähennysten puolesta. No meitä on 5,3 miljoonaa täällä Suomessa. Kuinka paljon yhden suomalaisen mielipiteellä on väliä? Se riippuu siitä suomalaisesta. Meillä esimerkiksi saattaa olla, tähtitoimittajalla saattaa olla, hänen mielipiteellään saattaa olla väliä, tai tutkijalla, yliopiston professorilla mielipiteellä saattaa olla väliä, mutta yksittäisen kansalaisen mielipide, sen vaikutus on aika pieni, ellei hän sitten vaikuta siinä omassa ympäristössään vähäsen. Yksin ei kukaan ole paljon, mutta joukot ovat mahtava tekijä. Jos haluaa lanseerata jonkun uuden ajatuksen läpi, ihan minkä tahansa, jos mä haluaisin, että kaikki suomalaiset alkaisi käyttää kesällä hihatonta paitaa esimerkiksi, tai ihan mikä muu tahansa, niin miten sitä kannattaa alkaa rakentaa? Mielipidetutkimuksilla on tietyllä tavalla merkitystä. 90-luvulla eutanasia nousi julkiseen keskusteluun kahden alaan liittyvän järjestön teettämän mielipidetutkimuksen perusteella. Ihan puhtaasti sen takia, että ne teettivät Gallupin, joka sitten meni laajasti läpi medioissa. Siitä käytiin pitkään keskustelua. Mikä tahansa asia, niin ei sitä pystytä ajamaan, ellei se ole julkinen ja ellei sitä ole jonkinlaista käsitystä ihmisillä, ellei sitä käydä keskustelua, vaikka kiistellä siitä. Sekin vie jo asiaa eteenpäin. Mitä mieltä ylipäätään? Pitäisikö päättäjä ottaa huomioon enemmän kansalaisten mielipidettä? Ottaako ne yleensä kohdalla? Niin. Niin. Eli ilmeisesti ei. Nähtävästi. Pitäisikö niitä ottaa? Niin. Kysymys siirtyi mulle. Niin. Okei. Tavallaan sitten. Okei. Otetaan nyt toi teleehdottomanne, hypätkää Brysselin koneeseen. Otetaan se otsikoksi. Suomalaisten hiljainen enemmistö on oikeasti ihan viisaita, sivistyneitä ja rauhallisia aikuisia, jotka eivät saa raivokohtausta jokaisesta pikkuasiasta. Poliitikot sen sijaan luulevat, että olemme epäluuloisia, kaikista valittavia, kiukuttelevia, lukutaidottomia rasisteja. Ja tämän idiootin mukaan he usein sorvavat mielipiteensä. Kuunteleeko poliitikot siis liikaa näitä yksittäisiä mielipiteitä, että vihainen kansalainen laittaa sähköpostia tai soittaa, niin ne tosiaan ajattelee, että no, ihmiset on noin tyhmiä. Joo, kyllä siis eduskunnasta katsottuna niin esimerkiksi näyttää siltä, että suomalaisten enemmistö on eläkeläisiä. Ja edelleen näyttää siltä, että eläkeläisten enemmistö on aivan höyrypäitä. Vihainen kansalainen, joka soittaa jostakin asiasta, niin se ei ole koko kansa. Jos sille vastaa julkisesti, että sori, olet väärässä, niin suurin osa ihmisistä on samaa mieltä. Mutta jos sille vastaa julkisesti, että totta kai me ajamme tätä, mitä sinä haluat, niin suurin osa ihmisistä huomaa, että eihän tämä näin voi olla. Ihmiset ei ole ollenkaan niin tyhmiä kuin mitä ehkä poliitikko saattaa kuvitella. Voiko tässä vetää sen epäkorrektin johtopäätöksen, että ne, jotka on kovaäänisimpiä, siis kirjoittaa yleisosastolle, osallistuu tämmöisiin keskustelutilaisuuksiin, soittaa vihaisena lehtiin tai kansanedustajille, niin ei välttämättä olekaan niitä fiksuimpia? Kyllä joo, ja sitten siinä ehkä on myös sillä tavalla, että sitä voi vähän syyttävän sormen osoittaa myös lehdistöön päin, että semmoinen hyvin polarisoitunut kärjekäs mielipide on se, mikä lehden on helppo kertoa. Ja sen takia ehkä nämä mustavalkoisimmat ihmiset sitten saavat mielipiteensä eniten helpoitten julkisuuteen. Se mustavalkoisuus minusta ei koskaan voi olla fiksua, koska se on aina valheellinen kuva yhteiskunnasta.
jos itse poliitikkona sitten joutuu tämmöiseen vihaisen yleisen etoon ja hyvin rauhallisesti selittää, että sori, me teemme tämän takia, että jos tekisimme noin, kuten sanoitte, niin siinä kävisi näin. Niin ihmiset ovat kiitollisia, että kiva, kun joku selitti. Hmm. Nyt hän niin kuin ymmärtää tämän. Ja siinä mielessä minusta on halpamaisia. Paitsi halpamaisia, niin myös epäviisaita ja typeriä sellaiset poliitikot, jotka yleisöön sanoo joo, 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 ja sitten menee tekee toisin. Minä tulen vakauttamaan kaiken horjuvan. Niin märkät kuin ministerit. Sen saatte uskoa tällä puheella. Mä voisin yhden anekdootin kertoa, miten voi toimia toisin. Tämä oli tapahtu kauan sitten, kun Helsingissä ensin tapeltiin siitä, että tehdäänkö Vuosaaren kivihiililaitos vai maakaasulaitos. Ja sitten kun meidän puoli voitti ja saatiin maakaasulaitos, niin sitten Vuosaaralle alkoi sanoa, että ei mä haluta tänne maakaasulaitostakaan, vaan eikö sen voisi laittaa tuonne Myllypuroon. Ja mä olin sitten tämmöisessä tilaisuudessa, jossa viheiset kansalaiset vaatii tätä Myllypuroa. Mä en tiedä, kuinka solidaarista se nyt oli, että panna sinne köyhien ihmisten joukkoon, mutta joka tapauksessa. Sitten kun kolme ensimmäistä on niin nyökytellyt ja sanoi, että me viemme tämän tiedon ryhmäämme ja yritämme suhtautua siihen positiivisesti, niin sanoin, että sori nyt, että ensinnäkin niin on tehty paljon vaivaa, että se olisi maakaasu- ja kivihiililaitos, ja sen takia minun nyt olisi toivottu toteuttamaan se. Ja sitten sitä täytyy aina silloin tällä lauduttaa merivedellä, ja Myllypurossa ei ole merivettä, että se on aika kaukana sieltä. Ja sitten ihmiset oli kauhean kiitollisia, kun ne kerrottiin, että tarvitsee merivettä. Mm. Ja sitten nyt ymmärsi, miksi se tulee tänne eikä tonne, ja sitten ne kauhean vielä sinne toisille, jotka oli selvästikin vetänyt heitä linssiin. On minusta tämän yhteiskunnallisen eliitin tai päätöksentekijän velvollisuus käyttää aikaa ja energiaa niin kuin sen omien näkökohtien selittämiseen, mistä on kysymys. Ja käyttää myös sellaista kieltä, että sitä joku voi ymmärtää, koska tätä hallintobyrokratiakieltä, jota käytetään, niin minäkään en ymmärrä, mistä nämä nyt oikein puhuu. Mikä on ollut tämän viikon tärkein tapahtuma teille? Mä en osaa sitä nyt kyllä oikein tarkkaan sanoa, mutta mikä se nyt sitten olisi? Me ollaan tässä nyt muotoiltu mielipidekirjoitusta, jossa me vaaditaan ihmisiä äänestämään EU-vaaleissa. Ja sanotaan, että ehkä se ei johdukaan protestista, ettei äänestetä, vaan siitä, että ei tiedetä tarpeeksi. Mä lisäisin tuonne, anteeksi, mä keskeytän tuonne vähän tämmöistä ehkä närkästystä, että herätys EU-vaaleista, viis veisaajat. Sanotaan, suomalaiset eivät välitä äänestää EU-vaaleissa ikään kuin protestina, mutta johtuisiko asia kuitenkin tietämättömyydestä ja ajallemme tyypillisestä välinpitämättömyydestä? Joo. Ja sinne Paul Tiilillä, Pälkäne, Tuomas Enbuske, Helsinki. Nyt tuossa kirjoittimessa on liuska ehtinyt jo niin pitkäksi, että eiköhän teidän olisi syytä vähitellen saksiassa ja viedä toimittajille. Jos kun kaikki elämäntapa-oppaat aina neuvoa, että älä kuuntele muiden mielipiteitä, vaan tee mikä itsestä parhaalta tuntuu, niin miten sä oot käytännössä päässyt siihen? No mun elämäntapa-oppaani on ollut itse elämä, eli mä sairastin 15 ensimmäistä vuotta tosi vakavaa tautia ja mun elämän odotukset oli aika olemattomat. Elämä on niin lyhyt, se päättyy minä hetkenä tahansa. Täytyy keskittyä olennaisiin. Jos et sä tiedä, mitä sä teet ja haluat, niin aina löytyy joku ihminen, jolla on mielipide ja joka puskee sua siihen suuntaan. Päättää sun puolesta. Niin, että jos elää omaa elämäänsä, niin silloin täytyy myös niin kuin kerta kaikkiaan ottaa asiat omiin käsiinsä. Kuka tämän on maalannut? Minä. Te! Voiko taide olla demokraattista? Voidaanko sinä ottaa huomioon kaikkien mielipide? Jos kysyttäisiin jokaiselta suomalaiselta mielipide unelmataideteoksesta ja siitä tehtäisiin jonkinlainen yhteenveto ja se laittaisiin Senaatin torille, niin miltä tämä kaikkien suomalaisten hyväksymä taideteos näyttäisi? Viihteeltä. Taide ja demokratiahan sopii hirveän huonosti yhteen. Ja mä sanoisin, että tiede ja demokratiakin sopii huonosti yhteen. Demokratia suosii keskivertoa, keskinkertaista. Ja jos et sä kuulu sellaiseen niin kuin keskivertoon, yrität jotakin enemmän, niin. Sä oot tehnyt taidetta siis feminismistä ja uskonnosta, ja nämä on just sellaisia asioita, mitä kehotetaan, että näitä ei saa ottaa esiin small talkissa, uskonto ja politiikka ja tällaiset asiat. Niin miksi juuri nämä aiheet?
No kyllä kannattaa ottaa, koska esimerkiksi kun mä aloin tekemään tätä uutta teosta uskonnoista, maailman uskonnoista, niin joka kerta kun mä jossain pöytäseuroissa sanon, että mikä on mun uusi aiheeni, niin mä saan varautua siihen, että keskustelu ei pääty ikinä tai että se jatkuu aamutunneille. Että ihmisillä on heti niin intohimoinen niin kuin suhde siihen ja oma kanta ja ne alkaa miettiä sitä itsensä kautta, että mitä uskonnot heille merkitsee ja mikä on niin kuin heidän kimaransa tästä aihepiiristä. Tule Herra pitämään näitä kinkereitä. Me emme osaa niitä pitää. Sä sanot, että ihmisillä on usein kahdet mielipiteet. Mitä sä sillä tarkoitat? Mä oon havainnut, että tällaisilla niin kuin, länsimaisilla, hyvin koulutetuilla, hyvin kasvatetuilla ihmisillä on usein niin kuin, kahden tason mielipiteitä. Niillä on tällainen niin kuin, yleinen taso, että ne voi sanoa jostakin asiasta niin kuin, tällaisia niin kuin, poliittisesti korrekteja mielipiteitä. Jos otetaan huomioon demokratia ja tämmöinen niin kuin sivistynyt, suvaitseva näkökulma. Mutta sama asia muuttuu, kun joku asia koskee henkilökohtaisesti. Sanotaan, että henkilön mielestä voi olla ihan okei, että meillä on maahanmuuttajia ja ne asuu jossakin. Ja tähän niin kuin investoidaan rahaa, heidän koulutuksensa investoidaan rahaa. Mutta sitten, entäs kun oma lapsi alkaa seurustelemaan tosi erikoisen näköisen somalipojan kanssa, niin mitä sitten? Sitten on kysymys ihan eri asiasta, mutta voiko sen selittää aina pois jotenkin, että tämä ei liity siihen rasismiin tai muuhun, vaan tämä on... Sitten alkaa niin kuin kova keskustelu itsensä kanssa, että joutuu selittämään ja joutuu kysymään ja joutuu pohtimaan, että niin kauan kuin asiat on niin kuin jotenkin etäällä ja hallinnassa ja jossain niin kuin toisaalla, ne on niin kuin toisten asioita, niin niihin suhde voi olla kovinkin niin kuin sovinnollinen ja suvaitseva, mutta sitten kun on tässä omassa arjessa, jokapäiväisessä elämässä, niin sitten niin kuin voi, oikeastaan sitten vasta se niin kuin todellinen mielipide mitataan, että mikä se oikeastaan onkaan. Aika monet elämän ilmiöt on ristiriitaisia ja moniselitteisiä, ja jos niin kuin hirttäytyy johonkin mielipiteeseen tai maalaa itsensä johonkin nurkkaan tai linnoittautuu jonkun ajatuksen taakse, niin silloin sulkee silmänsä niiltä muuta vaihtoehdolta. Että musta niin kuin pitäisi pystyä pitämään, olemaan valpas ja pitämään silmät auki ja olla valmis myöskin katsomaan niin kuin itselleen rakkaita ajatuksia toisesta näkökulmasta. Näin pääsimme aamulehteen. Me ihmiset liioittelemme aina omaa merkitystämme, koska emme pysty oikeasti käsittämään isompia ihmisryhmiä kuin primitiivisen kauden heimon noin 20-30 ihmistä. Sen takia liioittelemme sitä, kuinka tärkeitä meidän mielipiteemme ovat. Oikeasti meidän mielipiteillä ei ole yhtään mitään väliä. Mitä mieltä olette muuten tästä ohjelmasta? Laittakaa palautetta sähköpostilla.